Niin, äijäblogit. Toivotetaan tervetulleeksi studioon Ville Pistol. Morjesta, morjesta. Vai ootko sä mieluummin pastori Kuri? No kotona mä oon varmaan aika pitkälti Ville tai isi, älä mua isiksi ala. Mä en kutsu sua isiksi. Mutta yleisesti paremmin tunnettu nimellä pastori. Sä oot aloittanut blogiurasi. Sä kirjoitat tällä hetkellä sapotake.fi-sivustolle ja kysytään nyt tähän heti alkuun, että joko tämän päivän epistola on saatu aikaiseksi. No vähän 3 blogia sinne kirjoitin, mikä on niin kuin tammikuun blogit. Uusin ilmestyy sitten tällä viikolla varmaan tai ensi viikolla viimeistään ja sitten ensi kuun blogit tässä ala kirjoittelemaan, kun tarinat saa muotosta täällä isossa päässä, niin sitten pistetään ajatukset paperille niin sanotusti. Mä käytin tuollaista määritelmää kuin äijäblogi. Onko sellaista edes olemassa? No, eikö semmoinen nyt sitten tuohon olemassa allekin, että mä otan tästä itselleni kaiken hyödyn sitten, että mä oon ensimmäinen äijäblogikirjoittaja. Mä en tiedä, oot sä ensimmäinen ja onko sellaista genreä olemassakaan, mutta jotenkin äijäblogi, se voi istahtaa sinuun ja sun tuotoksiin. Oot sä samaa mieltä? Joo, sillä tavalla kyllä, että aika paljon mun tekstejä on verrattu tuohon Juha Vuoriseen, Juoppohullu päiväkirjoihin ja näihin, ja ne oli nuoruudessa aika kovaa valuuttaa itsellekin, että ne oli tosi hauskoja kirjoja. Että aika tollain suoraan mä puhun ja kerron mielipiteistä ja aika niinku aroistakin asioista välillä, mutta huumorilla pääsee pitkälle. Joo, mä oon näitä sun kirjoituksissa lukenut ja seuraillut, ja niissä on aina se huumoriosuus, huumorikukkaa siinä mukana. Joo, siellä mä niinku, ei ne ole tarkoitus olla niinku mitään vitsejä missään nimessä, mutta niinku vaikeistakin asioista saa helpommin niinku puhua ihmisten kanssa, kun siinä on vähän huumoria mukana. Miten tämä blogikirjoittelu, miten se sun kohdalla käynnistyy? Mä voisin kuvitella, että blogit, ne haukkaa koko ajan enemmän alaa. Niistä on tullut ihan äärettömän suosittuja. Jotkut blogistit, niin heidän kirjoituksiaan, niillä on ihan älytön määrä lukijoita. Ja voisin kuvitella, että kun sä oot tällainen äijäblogin kirjoittajan tuolla radioiden ääressä on tällä hetkellä korvat höröllä kavereita, että miten sä sen teet ja miten tämä homma sun kohdalla sai alkunsa? No, alkunsa tämä homma sai, siis mä oon kirjoitellut kyllä koko ikäni siis jonkin, en mä tiedä voiko punk-muusikkoa kutsuu muusikoksi, mutta musiikkia tehnyt koko ikäni ja kirjoitellut biisejä, sanotuksia ja tehnyt biisejä, niin niistä on lähtenyt tämä kirjoittaminen liikkeelle ja sitten sosiaaliseen mediaan, kun tuli aikoinaan Facebookiinkin liityttyä, niin sinne tuli näitä niin kuin ihan tarinoita, mitä tapahtui perheen kanssa tai yksin ollessa ovella hommissa tai jotain, niin niitä rupesi kirjoittamaan ja ihmiset tykkäsivät, mitkä Facebook-kavereina ihan oli, tykkäili niistä ja jakoi niitä. Ja se oli semmoista pitkä aikaa, mutta nyt sitten tuossa ennen vuodenvaihdetta, niin Kärnän Hanna, eli Sapotake Media-sivusto toinen johtaja, niin hän pisti mulle viestiä, että hän on mua stalkannut tässä jo vuoden. Joo. Ja mun mielestä oli kauhean seksikästä, mutta ei se sitten ollutkaan, kun hän on sosiaalisessa mediassa mua vaan stalkannut. Ja halusi, että mä alkaisin kirjoittamaan blogia. Niin kuin näitä mun juttuja, mitä mä kirjoitan mun blogimuodossa. Mä sanoin, että joo, se kuulostaa oikein hyvälle. Kokeillaan, mitä tulee. Ja hyvin se on lähtenyt liikenteen. Niin sä päätit saman tien, että toi sopii sulle? Joo, siis kun sä et koe menettävässä mitään sun miehisyydessä, etkä katuuskottavuudessa. No en sinänsä, kyllä ne on menetetty vuosia sitten jo molemmat. Ja yksi kommentti tulikin yhdeltä tyypiltä, kun se julkaisin, että alan tämmöistä NS Lifestyle-blogia kirjoittamaan, niin yksi kommentti oli, että portsari ja lifestyle-blogi, auktoriteetti meni siinä. No niin, sitä tässä on jo takaa. Mutta... Joo, sieltä tuli kommentti heti. Mutta pelko on turhaa. Joo, ei tässä ole siis, varsinkin kun baarikaapissa nyt ollut 3 vuotta, siellä on kyllä nämä meidän asiakkaat on niinku ihan päälliköitä. Et ne kyllä tukee ja tsemppaa ihan joka asiassa. Et siellä ei olla niin sanotusti portsarina, vaan ihan oikeasti on yksi heistä niin sanotusti. Että siellä on ihan oma jengi. Mikä sua kirjoittamisessa kiehtoo? Mikä siinä kiehtoo? Mitä se antaa sulle? Siis se antaa voimavaroja ja siis se on hauskaa. Joskus niinku isäni on semmoinen mies, että hän alkaa
nauramaan jo valmiiksi, ja sitten hänellä on yksi juttu nyt, mutta hän nauraa sitä tunnin ennen kuin hän saa kerrottua se jutun. Ja mulla käy pikkasen samalla lailla, että alkaa niinku se, jos tapahtuu jotain jollain reissulla tai näin, niin se alkaa päässä saamaan muotoa. Ja sitten on vähän niin kuin sellainen omissa oloissa vähän kuin puulla päähän lyöty, kun sitä asiaa miettii siinä. Mutta yleensä ne tulee ovella ne hommat mieleen, niin ei ketään tule, ja sitten näyttää portsari siltä, että on ummetus, niin ei ketään tule sanomaan siitä. Antaa olla rauhassa vaan. Silloin ne tarinat saa muodon päässään. Ja sitten jos se naurattaa minua, niin se on semmoinen, että okei, tämän mä voin laittaa ja kirjoittaa. Että se tarvii naurattaa mua, ja sitten mä yleensä aina vaimolle luen tai kerron tämän tarinan, että onko tämä nyt hyvä. Jos hän sanoo, Ville, mene nukkumaan, niin ei julkaista. Jos hänkin hymähtää tai naurahtaa, niin tietää, okei, tämä on ihan hyvä. Onko nämä tarinat tosia? On. Siis ne on taivaa tosia, mutta se, että sä saat sen tarinan niin sanotusti väritettyä sanoilla, niin se on niinku tärkeää. Että mä haluan, että se tarina saa niinku muodon mun päässä ennen. Ja niissähän on vähän tommonen punchline niinku vitseissä. Tavallaan, että vitsejä ei ole, mutta siinä saadaan semmoinen huumoriaspekti mukaan sillä, kun siinä saa niin sanotusti punchline. Miltä susta tuntui, kun sun ensimmäinen kirjoitus, sun ensimmäinen blogikirjoitus sivustolla julkaistiin, kun se meni sitten niin kuin kaikkien nähtäviksi siinä vaiheessa? No ei sitä oikeastaan siinä kohtaa sitten enää niin kuin, se ei ihmetyttänyt, että se meni muiden luettavaksi, mutta se, että kuin hyvin se sitten lähti liikenteeseen, että siinä oli tosi paljon jakoja ja tykkäyksiä ja kommentteja ja näin poispäin, niin siitä mä olin todella ihmeissäni, että miksi, tiedätkö sä, portsari, mikä on absolutisti ja soittaa punk-musiikkia, niin miksi minun jutut kiinnostaa Ehkä just siksi. No se voi olla, että just siksi, mutta se on hauskaa, siis tosi kiva homma, mä tykkään tosi paljon. Kuinka henkilökohtaisia asioita sä haluat, uskallat kirjoittaa? Itsestäni ihan vaikka mitä, ei mulla ole semmoista niinku suodatinta, mä en oikeasti tunne häpeää. Että häpeää ei ole semmoinen, mihin mä tuhlaa aikaa, niin. Mutta sitten jos siinä on jotakin, kirjoitan, niinku, jos siihen liittyy perheenjäsen, tyttö tai vaimo, niin mä kysyn aina eka, että saanko kirjoittaa tästä, ja sitten sanotaan, että ei, niin en kirjoita. Jos sanotaan, että voit, niin sitten kirjoita siitä, että itseni mä pistän enemmän niinku tulilinjalle. Ja kuten kerroit, niin hyvää palautetta on tullut. On, siis todella paljon, ja ihan niinku pelkkää positiivista tähän asti, että kyllähän niinku sosiaalisessa mediassa on aika paljon negatiivistakin saa aikaa, niin on ihmeissäni ollut, että ei ainakaan mun silmiin ole osunut. Että voi olla vaikka 10 000 vihasivustoakin mun nimellä, mutta en tiedä, en etsin niitä. Niin tietysti siellä on sitten monenlaista kommentoijaa myöskin, jos on kirjoittajaakin. On, se on ihan taivaa tosi. No ennen ensimmäistä julkaisua tutustuitko sä blogin maailmaan, kävitkö vakoilemassa, että miten muut tämän hoitaa vai lähditkö ihan tosta vaan? Nyt on pakko sanoa, että mä en ole eläessäni yhtään blogia lukenut ja en käynyt tutkimassa, että mä sais sieltä mitään ideoita. Mä haluan pitää tämän mun oma linja ja omalla tavalla kirjoittaa, enkä mä tiedä, onko tämä blogi siinä mielessä, missä muut kirjoittaa, kun en ole niitä lukenut, mutta tämä on minun tyyli ja minun tapa kirjoittaa. Ja tämä on nyt sitten äijäblogi, mä tykkään tästä nimestä. Äijäblogi on kuulostaa nakkilalaisen miehen äijäblogia, voi seurailla. Ville Pistol, Pastori Kuri, tienaako tällä? Koska ei kukaan tietääkseni hyvällä maineella elä. Ei ketään hyvällä maineella elä. Mä todistan siitä myös, että ei huonollakaan maineella elä. Mutta ei tästä nyt ihan vielä mitään miljoonia tai satojakaan euroja makseta. Et sitten jos olen oikein ymmärtänyt, että jos niin kun lähtee homma kulkemaan vielä isommalla pyörällä ja homma kulkee ja menestyy, niin blogisteilla näin on niin sanottuja sponsoreita ja näin, että sitä kautta voi saada sitten vaikka jotain. Jos saa sponsoriksi vaikka jonkun matkailuvetäjän tai näin, niin voi saada jonkun ulkomaan matka, Suomen matka tai laskettelureissua tai tämmöistä. Nämähän kuulostaa ihan kivalta. Miksei? Onko mä en tiedä, onko se vähän huono vertaus, mutta onko tämän päivän blogit, onko ne viemässä tietysti jollain tavalla jalansijaa kirjoilta ja kirjallisuudelta? Osaatko sä verrata niitä? Kyllä varmasti on. Että sosiaalinen media on niin vahva ja se on niin paljon helpompaa vaan siinä Facebookiin selailee tai jotain, niin lueskella sitten
tämmöisiä blogeja ja näin, mutta kyllä mä itse luen hyvinkin paljon kirjoja. Mä tykkään kirjoista, mä tykkään niistä tuoksusta. Kirjat tuoksuu hyvälle, paitsi ne kirjat, mitkä on ollut vuoden vessassa siellä. Niin Niissä on huonompi. Niissä on huonompi tuoksu, mutta mä tykkään kirjoista tosi paljon. Että kyllä mä itse luen kirjoja ennemmin. Kuin blogeja. Kuin blogeja, vaikka omiakin blogeja. Niin jotkut muusikot sanoo, että ne ei kuuntele mitään omaa musiikkia, toiset kuuntelee vaan pelkästään omaa musiikkia. Luet sä vaan innoissa sitten uudestaan ja uudestaan sun omia blogeja. En mä ole lukenut yhtäkään niistä kertaakaan. Mä tiedän sen, minkä mä oon laittanut, ja Kärnä Hanna, niin on mun tämmönen niin sanottu editori, että hän se lisää ne kuvat sinne ja tekee ne viimeiseen muotoon, mutta mä tiedän, että sanat pysyy samana. Että se teksti on sellaisenaan, kun mä oon sen kirjoittanut. Niin mä oon sen kerran kirjoittanut, ei mun tarvista toista kertaa nähdä. Sitten se tuo iloa toisille tai vihaa. Se on sitten ihan siitä. Mistä seuraava blogikirjoituksesi kertoo? Jos mä nyt oikein muistan, että mä 3 niitä kirjoitin. Ja se, mikä seuraavaksi julkaistaan, kertoo, tosiaan liittyy tuohon mun absolutismiin, kun en juo viinaa ollut pitkä aikaa ilman viinaa, ja sen jälkeen mä rupesin kahvia litkimään oikein tosissaan. Ja välillä sitten yövuorot, kun on viikonloppuna ovella, niin ei tule oikeastaan muuta tehtyykään, kun juotuu sitä kahvia. Eikä tuu syötyä, niin se käy vatsan päällä joskus. Ja tuottaa erinäisiä soundeja ja ääniä. Ja tämä sitten kertoo, millä mä herätin naapurin tämän takia.